Tervetuloa taas Kalle Nojatooliin. Tänään joudun yksin tekemään haastattelun, koska Heini Saraste on sairaana ja Ismo Helen, eli isse, on taas kuvaajana ja äänimiehenä. Teemme nyt tätä nauhoitusta helmikuun alkupuolella. Voisiko sanoa, että keskitalven loppuvaiheessa. Mutta tervetuloa. Tänään minulla on vieraana Elisa Poutanen, tervetuloa. Kiitos. Miksi Elisa valitsit vihreän tuolin? Tämä on sopivan pieni. Koon mukaan, ei värin mukaan. Ei. No hyvä, tervetuloa kuitenkin, että kuka sinä oikein olet? No, mä oon Elisa ja oon ollut kynnyksellä useamman kuukauden sihteeriharjoittelijana. Juuri loppui se. Joo, mitä nytten? No, huomenna alkaa sitten terveydenhuollon sihteeriharjoittelu Jorvissa. No niin, kirjaat ylös kaikki, jotka sairastuu ja paranee. Joo. Mutta hei, sä oot opiskellut myös. Tää on niinku toinen opiskeluvaihe sulla. Että mitä sä oot aikaisemmin opiskellut? No, mä oon geronomi ensimmäiseltä ammatilta, eli se on vanhustyön ammattikorkeatutkinto. Ja valmistuin 2012. Mutta en ole sitten löytänyt oikein mulle sopivaa työtä siltä alalta. Mitä siinä on? No, tällä hetkellä vanhustyössä aika pitkälti tarvitaan sitä fyysistä puolta, eli ihan käsipareja. Ja monet sosiaaliohjaajat esimerkiksi joutuu tekemään osittain hoitotyötä. Ja mä en sitten liikuntavammani vuoksi voi auttaa ihan jokaista, mikä sitä aiheuttaa joissakin paikoissa sellaista ongelmaa. Joo, joo. Mitenkä kauan se geronomin opinnot kestää? Että? Se on 3,5 vuotta, että mä kävin sen 4. Joo. Se on kuitenkin pitkään, että olet opiskellut. Joo. Ja nyt sä ajattelet, että tämä sihteerikoulutus ja geronomitutkinto voisi antaa sulle semmoisia töitä, missä käsien merkitys on pienempi. Joo. Ajattelen sillä tavalla, että koska en voi silleen ennustaa tulevaisuutta, että on parempi, että on joku toinenkin ammatti. Ja etenkin sairaalassa työskentely kiinnostaa mua. Saanko sinulta kysyä, minkä ikäinen sä olet? Mä oon 25-vuotias. No, kyllä se menee siitä ohi. Hei, sä oot myös kova blokkaamaan. Sano ammattilainen, mutta kuitenkin säännöllisesti ja runsaasti 2+:n sivuilla kirjoitat. Mistä tämmöinen innostus tuli? No, se tuli vähän silleen yhtäkkiä, että kai mä jotenkin sitten kynnykselle tultua enemmän heräsin siihen, että pitäisi pitää enemmän ääntä vammaisten elämästä ja oikeuksista, ja mun mielestä oikeus perheeseen on tosi keskeinen kaikille. Niin tämä blokkaus ei ole kovin vanha idea? Ei, se alkoi lokakuun lopussa, että nyt 4 kuukautta suurin piirtein. Ja kuinka monta kertaa viikossa se? Noin. No, pari kertaa. 3 olisi semmoinen tavoite, mutta vähän riippuen näistä muista asioista elämässäni. Miten nyt kirjoittaminen on sulle niin kuin kuitenkin aikaa vievä harrastus? Niin, kyllähän siinä menee yhdessä tekstissä, kun sen julkaisee, niin vähintään tunti. Ja ei sen enempää. No siis, mä en käytä esimerkiksi valokuvaamiseen tällä hetkellä kauheasti aikaa. No. Että totta kai mä teen sitten, luonnostelen jonkun verran etukäteen. Sitä mä en yleensä siihen laske. Tää sun blogi on aika mielenkiintoinen, se kertoo sun osittain sun omasta elämästä ja siitä tehtäviä yleisöjen johtopäätöksiä. Sun, en mä nyt sanoisi kummallista, mutta ehkä ihan tavanomaista perhe-elämästä. Niin. Voit sä siitä kertoa vähän, että joo, no mä oon siis äitipuoli 5-vuotiaalle pojalle ja ollut sitä tässä 2 vuotta. Tämä ollaan 1,5 vuotta sitten muutettu yhteen ja aika pian
sen jälkeen sitten alkoi pyörimään mielessä, että voisi kirjoittaa siitä, millaista se on, että uusperheistä jonkun verran on toki julkisuudessa ja varmasti blogataankin, mutta mä en ole vielä onnistunut löytämään sellaisia blogeja. Tämä nyt on tietysti vähän harvinaista, että on vammainen äitipuoli. Niin. Se ei kuitenkaan sama kuin paha äitipuoli. No, en näki sitä niin, että kyllä kaikki on tyytyväisiä. Minkälaisia tilanteita tämä tuo tämmöinen tilanne? Että... No, sehän oli iso elämänmuutos, että sitä ennen kuin mä tapasin mun miehen, niin asuin yksin ja vietin ihan tavallista nuoren naisen elämää. Ja... Mitäkään se on? No, sai aika paljon itse niin kun päättää siitä, mitä tekee ja kaikkea. Musta tuntuu koko ajan, että multa puuttuu vähän niin kun joku asia. Joo. Ja sitten se tuli vähän yllättäen. Ja en ole kyllä katunut ollenkaan sitä, että olen saanut hirveästi tästä perhe-elämästä ja tältä lapselta. Mitä mä oon lukenut siitä, niin sä oot vähitellen vallottanut myös lapsen sydämen. Joo. Se itse asiassa tapahtuu aika nopeasti, että me tullaan niin hyvin toimeen, että ei siinä kauaa mennyt. Minkä ikäinen tämä lapsi on? Hän täytti tuossa loppuvuodesta 5. Joo, joo. Et silloin kun tavattiin, niin oli täyttänyt just 3. Minkälaista teidän arkipäivästä on? Että... No, ihan normaalia. Sellaista, että tällä hetkellä miehen kanssa molemmat opiskellaan ja lapsi on sitten silloin päivähoidossa. Ei ole ihan koko viikkoa, mutta ei meillä mitään ihmeempää. Miten te olette järjestänyt lapsen viemisen ja hakemisen päivähoidosta? No mun mies on yksinhuoltaja, niin hänelle on ihan luonnollista, että hän hoitaa sen viemisen ja tuomisen. Toistaiseksi mun ei ole tarvinnut mennä, mutta on ajatellut se niin, että on niinku varalla, että sitten haen avustajan kanssa. Joo. Et sulla on avustajatunteja käytössä. Joo, mä hain niitä sitten lisää ja sainkin. Et nyt on ihan hyvin. Ja se oli itse perusta siinä, kun sä oot ollut äidiksi. Joo. Kyllä, siinä ei ollut sitten ongelmia. Ei ollut. Se on kiva kuulla, että joskus menee asiat hyvinkin. Joo. Miten sinä kaikki kotityöt ja lastenhoito ja sä oot opetellut niin kuin äkkipäätä? Että... Niin, olen kotia hoitanut aina ja niin. Ei siinä nyt kun lapsi on jo sen verran iso, niin se nyt on sellaista läsnäoloa. Tähän ei tarvitse sellaista välitöntä hoivaa enää niin paljon. Että ihan leikkimistä ja ruoanlaittoa ja yhdessäoloa. Ja mitenkä sitten tässä se aika moni elämänmuutos kerralla, miten sä oot, en nyt voi sanoa selvinnyt, mutta miten sä oot tottunut siihen, että... Aluksihan asuttiin eri paikkakunnilla, niin nähtiin viikonloppuisin yleensä. Ja aloitettiin hirveän hitaasti koko juttu, että haluttiin olla varmoja siitä, että halutaan kanssa sitten olla tulevaisuudessa yhdessä. Niin tosi nopeasti se tapahtui, se sellainen niin kuin sopeutuminen siihen, että eka oli tietysti vähän ihmettelyä, kun ei mulla ole lapsista kovin paljon kokemusta. Mutta tosi nopeasti se muuttui sitten. Nyt sä oot kokenut äiti. Niin. Mitä sun suunnitelmat muuten on? Tää on tietysti mielenkiintoista, että joku kertoo näistä asioista. Ja ehkä voisi sanoa aika avomielisesti. Joo. No mun blogin idea on se tällä hetkellä, että mä haluan kertoa sinne myös muiden vammaisten perheiden tarinoita, että en pelkästään sitä omaa. Ja se on aika hyvin onnistunutkin. Tämä blogin nimi on kanssa aika koskettava, saa katsoa.
Saa tuijottaa. Saa tuijottaa, niin. Mä ensin lieventää. Saa tuijottaa, niin tuijotetaanko sinua ja sä liikut elävän kanssa? No, on aina tuijotettu. On tuijotettu ennen kuin sulla oli lapsi. Joo. No miten sä miten siihen sopeutuu ja miten kestää? Että... No eihän se aina ole helppoa. Että mutta tavallaan sen ymmärtää, kun lähtee miettimään sitä vähän syvällisemmin, että eihän esimerkiksi lapset, kun ne on pieniä ja jos ei ne ole törmännyt mihinkään kauhean erilaiseen, totta kai ne tuijottaa. No entä aikuiset? Niin, no mun mielestä se tuijottaminen on aika luonnollista, mäkin teen sitä välillä. Että en ole mitenkään puhdas pulmonen tässä asiassa. No joskus ehkä toivoisi, että jos on itsellä semmoinen huonompi päivä, niin toivoisi, että ei katsottaisi. Mutta mä en yleensä noteeraa sitä sitten mun kanssa. Kulkevat ihmiset saattaa joskus sanoa, että nyt sua tuijotetaan. Mulla on käynyt silloin, kun mä oon niin vanha jo, että en mä edes huomaa enää mitään tuijottamista. Niin. Niin, no ei siinä jaksa käyttää niin paljon energiaa, kun ei sille kuitenkaan mitään voi. Toi blogin nimi kuitenkin on aika tämmönen, voisi sanoa, ainakin lievästi provokatorinen, että niin. Saa tuijottaa. Että on se sitten parempi kuin kerralla tuijottaa, niin sekin asia on sitten hoidettu. Niin. Ehkä siinä on sekin, että haluaisin, että erilaisuuteen ja vammaisuuteen suhtauduttaisiin vähän avoimemmin, että et ei tarvitse peitellä sitä. Mutta oot sä niin kauhean erilainen? No en omasta mielestäni. Kävelet vähän toisella tavalla kuin toiset. Niin. Miten sun teini-ikä on kuitenkin verrattain lähellä? Niin. Että miten sun teini-ikäisenä tämä tuijottaminen ja vähän erilaisena oleminen vaikutti vai olitko silloin kovettanut pintasi? No en ollut. Tai no sanotaanko nyt niin, että mä olin ehkä silloin paljon kovempi kuin nykyään. Ja se oli vähän huonompi juttu. Että mä olin teini-iässä, oli muutenkin aika raskasta. Ja sitten vamman kanssa oli rankkaa olla se ainoa erilainen. Niin kuin omalla asuinseudulla, vaikka asunkin pääkaupunkiseudulla, mutta kuitenkin koulussa ei ollut ketään toista. Ja sä kävit tavallista koulua? Joo. Missä päin? Mä oon käynyt tuolla Myyrmäessä. Joo. No. Niin. Se oli niin kuin oli vähän sellaista yksinäistä ja jotenkin synkkää siihen asti, kunnes mä aloin harrastaa uintia ja siellä sitten tutustuin no enemmän mua vanhempiin. Ja niiden kanssa sit aloin viettää paljon aikaa ja ollaan nykyäänkin vielä tosi hyvin yhteydessä. Ja eli uimakaverit oli semmoisia, jotka niinku poisti yksinäisyyden ja toiset muiden kanssa. Niin ja siinä rupesi sitten, kun jokaisella on erilainen vamma, että kun se oli vammaisuintia, niin jotenkin ymmärtää sitä, että ei tämä niin vakavaa ole. Kun mä kuitenkin olen mun perheen ja suvun ainoa vammainen. Niin kyllähän siinä teini-iässä sitten oli vähän paineita näyttää kaikille, että pystyy vieläkin enemmän kuntoutumaan. Ja niin kun miten nythän sulla on kavereita niin vammaisia kuin ei-vammaisiakin? Joo. On kyllä. On aina ollut molempia. Niin, että sulla ei ole teini-ikäisenä kyllä jonkin verran ei-vammaisia kavereita. Että joo, siis koulusta ja lukiosta varsinkin. Mitä hei sun luokkakaverit sitten koulussa? Että no, yläaste oli vaikea, että vaihdoin siinä koulua. Joo. Ja mietin hetken, että olisinko mennyt erityiskouluun, mutta se ei sitten tuntunut hyvältä vaihtoehdolta. Että ihan kävi klassisesti, että ei vaan jostain syystä siinä luokassa pidetty musta mun erilaisuuden takia ja se meni aika pahaksi sitten. Niin tää oli yläasteella? Joo. Mut sen jälkeen se helpotti?
Niin se helpotti sitten ysillä ja lukiossa. Ja semmoinen oli niin toista mun joukossa. Että... Niin. Mm. Olisiko hei, tuosta palataan siihen kouluun, vaikka ei tietysti ikäviä muistoja ole kiva muistella, mutta olisiko opettajat voinut toimia toisella tavalla silloin? Olisi jo ala-asteelta voinut. No. Muistan esimerkiksi sellaisen, että mun opettaja oli sitä mieltä, että mun ei kannata mennä välitunnille, koska mä oon niin hidas pukemaan, että sitten mä vietin välitunnit siellä sisällä koulurakennuksissa, joka myöhemmin sitten on osoittautunut, että siellä on jotain sisäilmaongelmaa ollut. Ja sitten oli ihan tämmöinen, että siis vaikka olin tunneilla ja välitunnilla muiden seassa, niin mua ei haluttu ottaa mukaan leikkeihin. No opettaja tietysti koki itsensä vähän voimattomaksi, että miten sellaiseen puuttuu. Mutta kyllä nyt niin kuin ajattelen, että olisi voinut eri tavalla, niin kuin voimallisemmin. Siitä, jos olisi tullut välitunna enemmän muiden kanssa, niin se olisi ehkä niin kuin nykyään puhutaan verkostoitunut. Niin. Varmaan. Kyllähän mä siis olin ulkona, mutta niin kuin niin. En tarpeeksi. Joo. No, jätetään koulu. Koulusta pääsee eroon, niin kaikki on tyytyväisiä. Mutta miten sitten opiskeluaikana? Se oli sitten toisenlaista elämää. Niin. No mä muutin jo niin kuin lukion toisen vuoden lopussa pois kotoa ja muutin ihan lähelle mun vanhempia. Se oli mulle ihan selvää, että haluan muuttaa heti, kun tuun täysikäiseksi. Se oli mulle hyvä ratkaisu. Ja kävin sit lukion loppuun ja ajattelin, että on niin kuin löydettävä se oma ura ja ammatti ihan niin kuin muidenkin. Ja lähdin sitä sitten tavoitteleen. Nythän tässä on opiskeltu aika kauan. Miten sitten vastaako nämä sun nuoruuden haaveita? Tämä, mitä sä oot opiskellut, vai onko se muuttunut matkan varrella? No vastaa sillä tavalla, että vanhukset on mulle edelleenkin hyvin tärkeitä. Ja jos saisin itse valita, niin löytäisin sellaisen tehtävän, missä vammalla ei olisi niin paljon merkitystä. Kerro vähän, mitä se voisi olla. No ehkä tällaista projektityötä tai viriketoiminnasta ja päivätoiminnasta tykkään paljon. Jostain syystä, vaikka olen hakenut niihin paljon, niin en ole sitten tullut valituksi. Joo, no sulla on sitten jotain kokemusta niin kuin vanhusten hoitamisen ja hoivan ongelmista kanssa. Niin, olen siis ollut siinä mielessä aika rohkea, että olen siis ollut hoitaja. No. Ja onnistuin pääsemään opiskeluaikana yhteen Invalidiliiton asumispalveluyksikköön ja siellä hoidin silleen sovelletusti vanhuksia. Että oli mietitty etukäteen, että kenen kanssa pärjään ja kuka tarvii mitä apua ja sitten ohjasi heille ryhmiä siinä myös. No eikö jotenkin tuntuisi, että tuo vertaistukikin toimisi, että on helpompi lähestyä joitakin asioita, kun itsekin liikkuu hankalasti. Joo, ne itse asiassa alkoi monet puhumaankin siitä, että se on kiva, että mä oon siellä ja niin kun toin heille niin kun iloa siihen ja he näki, että minäkin pärjään. Ja joillekin vannuksille se on ollut rankkaa, että just minä oon tullut heitä hoitamaan, mutta mä oon kyllä huomannut todella hyviä kohtaamisia ja tilanteita on sitten tullut, kun he tottuu. Että vammaisuuden takia ei pidä niin kuin pois sulkea niitä aloja, vaan pitää mielessä se, mitä oikeasti haluaa, mikä tuntuu sopivalta. Miten nyt sä oot kuitenkin, niin täältä mä katsoin vielä verrattain nuori, niin mitä sitten kun tulee isoa? Joo. No mä toivoisin vielä ainakin yliopistotutkintoa jossain vaiheessa. Tai haluaisin, että mulla olisi mahdollisimman monelta eri koulutusasteelta kokemusta. Ja niin. Sä haluat kuitenkin vaikuttaa yhteiskuntaan. Toisaalta elää perhe-elämää niin kuin muutkin, mutta toisaalta myös vaikuttaa. Että...
Joo, se on alkanut tulla koko ajan tärkeämmäksi, kun ikää tulee lisää, että ei ole enää niin pelkästään oman navan tuijottavista. Kirjoittaminen on niin kuin vahva väline, jos sitä jaksaa tehdä. Joo. Voisiko se olla sun yksi ura? Onko se nyt vain kokeiluvaiheessa vielä? No tällä hetkellä se on harrastus, että sitten kun saan asioita sille mallille, että ei esimerkiksi ole kroonista kipua niin kuin joka päivä läsnä, niin pystyn keskittyä paremmin. Niin sulla on tämmöinen riesa. Joo. No toivotaan, että lääkärit löytyisi siihen apua. Että. Joo, no aika haastavalta se vaikuttaa, että se on ollut yllätys. Mutta hei, kiitos kun tulit juttelemaan ja kaikkea hyvää sun tulevassa elämässä ja urassa. Kiitos. Kiitoksia tällä kertaa päätämme lähetyksen. Kalle Nuija tuli tähän. Kiitos katsojille ja kiitos Isselle ja Elisalle.